koronaa, kuuleko minua, voisiko häipyä elämästä, koronaa, voisiko loppua, korona, kuka ei tarvitse sinua täällä, korona, voisi jo häipyä, please. Joo, terve, holaa, minun nimeni on Jonttu Loks, ja tervetuloa tähän uuden videon pariin. Joo. Jonttu ennustaa koronan lähtemistä. Tai arvioi lähtemistä. Mä epäilen, että se jo lähtee tämän kuun loppupuolella. Tai sitten toukokuun puolella. Tai vuoden päästä. Kukaan ei varmaan tiedä sitä, mutta meikäläinen arvioi sitä, että joo, toukokuussa tai kesäkuun alussa tai jotain. Ja niin, mä epäilen koko ajan sitä, että korona voi loppua toukokuussa. Ehkä. Se on ehkä. Että joo. Se on aina minun toiveeni, että toukokuussa puolessa välissä loppuisi. Että meikäläinen taas pääsisi elää normaalia elämää ja kuten varmaan teikin jo haluatte. Joo. Käydä vaikka Särkänniemessä, Linnanmäellä, Power Parkista tai mitä nää onkaan nää huvipuistot. Sen muut jutut. Niin. Mä olen vaan käynyt elämässä vaan Linnanmäellä ja Särkänniemessä. En mä muista sen jo missään muualla käynyt, mutta kuin Särkänniemessä ja Linnanmäellä mun elämän aikana. Mutta jos tää korona jatkuu, niin Särkänniemi, Linnanmäki, muut huvipuistot on varmaan kiinni, koska ei ne voi avata sitä, jos korona on vielä kesäkuussakin. Kuka ei voi tietää milloin loppuu. Mut mä epäilen, että loppuisi toukokuussa. Koska äiti on sanonut, että ehkä loppuu toukokuussa puolessa välissä. No ja muistaakseni äiti sanoi, että hallituksesta sanoi niin, että kuukausi vielä. Et, joo. Hoho. On tää kyllä rankkaa tää korona, et saisi jo loppua. Saisi jo loppua tää korona. Höstyttäminen. Et, joo. Kyllä. Mä arvioin, että toukokuussa se varmaan tulee lisää uutisia, että loppuuko se vai ei, vai milloin loppuu. Mä epäilen vahvasti, mulla siinä on vahva tunne, että korona
loppuisi toukokuussa. Pysytään nyt tällä hetkellä toukokuun puolessa välissä. Et. Joo, voi olla, että mä olen vielä äitienpäivänäkin. Koska toukokuun 10. päivä on äitienpäivä. Ja... Mä jo toukokuun puolessa välissä, en mä tiedä milloin tää loppu, mun epäilen, että toukokuun puolessa välissä tai toukokuun alustakin voi jo häipyä. Ehkä. Mä sanon ehkä. Mut en oo ihan varmaks tiiä. Mutta meikäläinen lopettelee tämän videon tähän. Se on sitten heippa, moi!